jokunen puu vaan ollut tänne jätettäväksi? Ai, toi viime hyvin aina ollut tässä. Tää on nyt käsiksi vaan raudat oikein. Tää 416 on se näköjään avainsauvalaitteella oleva. Joo. Ja sitten ilmeisesti toi vastaan. Joo. Eipä ole juuri, näköjään ajettu. 414 on samalla lailla. Länsi-Uusimaa kauppa ja täällä 1912 kuljettaja ja olemme aika kaukana täällä jo tukkipinojen toisella puolella. Pojat saa kyllä meidän puolesta rauhassa ruveta sitten työntämään vaunuja paikalle. No niin, kiitoksia. No niin, juu, kiitoksia. Samoin. Moro. On tässä näköjään herkkakin tässä, että näkeekö se sitten vielä virtapiireistä. Eikö se ole tuolle tasolle? Ai se on sille. Joo. Taisi olla vaan se Hanno sanomassa sitten paikat. Tuutko sä sanoa nyt niitä paikkoja? Niin... Joo, mä näytän sitten kun pysähdytään. Joo. Siihen on vielä matkaa. Thank you.
Excelin laskii joitakin. Jos ei yhtään koiraulkoiluttaa jotain muuta aamulenkkiläistä näy. Katsotaan sinne vanhan museon puolella, siinä mä sitten noin ovet täysin paremmin. Joo. Niin, tuossa vaikka tuossa silempää olisi tuossa. Niin, kyllä me, no joo. Me voidaan me vähän viedä. Tuohon kato vähän vesipiskurin. Joo. Ai voi katsoa sen ulkovaatteen sitten. Joo. Tätä me ei ole niin paljon katsoja. Mennä vähän eteenpäin. Viikko sitten täytyy, kun se on käynyt pusikossa tuolla. Joo. No niin.
passa, kun näet peilistä sen. Näin se joo, mä en ole siellä jälkeen. Mä olin vaan paikka tossa vaan. Onko semmoinen muutamia minuutteja, että joo. Tässä hyvältä tuntuu? Eli tässä. Joo, tälle puolelle. Mä olen aivan tuolla, että saadaan. Mä nyt on ollut. Ikävä. Tässä oli asema, missä kohtaa se on, onko se ollut tuossa autossa. Sielläkin on käynyt sisällä, ennen kuin se purettiin. Tässä tuleekin joku isompi. Siinä on valot. Siinä on kuomitkin nykyisin. Tämä on uusi. Joo, niitä onkin. Kato nyt, onko sinä hiekkaa. Ei mitä suuri. Hyvältä näin. Aika hyvältä näin. Joo. Oho, mikä jono. Tässä Lohenjärvi tai liikennepohjassa. Tämän ajan yhdistämistä on 280 euroa. Oliko se niin kallis toi päätös?
kyllä. Ei jumalauta. Nauttikaa nyt tästä. Ui saatana, että se oli näin kaunis. Noin muuttuu noin palokunnankin vikahälytykset Helsingissä maksulliseksi. Kun tulee 3 vikahälytystä, niin se on 1100 euroa sitten. Ei kannata. Ei kannata niin. Ulkoalue. Täälläkin on niin kuin näin rajattu näitä. Ei ole ulkoilualue. Siinähän sitä järkeä nyt ainakin on. Keskellä voisiko nyt tuo kakkoskautopurin vuoksi? No voidaan mennä sinne joo. Palaamme tuli sitä kautta poiskin. Niin mä oon joo kärpäin toinen. Jotka on nyt ei ruokavuus. No, 12.15 on se. Olis se kello jo, mitä käteen vuotta siihen. Ei tässä ole kiirekkä, 11.55 vasta. Kuinka pitkälle me mennään nyt sitten? Tästä on vielä kilometri. Mennään liikenneviraston rajalle. Onko tässä enää liikkeeltäviä? Ei. On tässä, kun tänne on puhutaan. Ajetaan tuota toista puolta sitten. Katsotaan vaan, toi oli, tuolla päässä oli riippulukolla kiinni. No molemmat riippulukolla. Okei. Okay. Myös avoin. Joo. Asunto jo toimii, on kokeiltu. Se on nyt sit tonne lopari. Tää vanha, mikä se on. Vaihtaus. Sinne vasemmalle, mutta jos mä näen tässä. Jolle sitten nyt ajaa vasemmalle ja sitten toista kerralla suoraan. Nyt mennään oikealle. Niin, kumpeikohan halutaan. No vaihteen paine olisi sinne nyt. Tietysti pitää tossa ihan mutkan takana. Voidaan me kääntää tuo, jos halutaan suoraan mennä. Melkein vois, koska se portti on tossa niin päässä niin pidemmälle. Kiviä, lisää kiviä. Pam pam. Olen käynyt tuolla perällä kävellyt tällä vitsillä, joka on vehtävissä kyllä. Joo. Tuonne hakekasalle asti. Joo. Sehän meni luikkaasti. Melkein pois rasta. Se on rasvattu. Ilmat pois. Auto. Huomaa, että kun ei enää... Montakohan meillä vettä... Onko täällä nyt yksi kone enää käynyt? Jostain kuuluu moottorin ääni. No tästä kuuluu. Täytyy nyt mennä. Menkääs kattoon. Anna koko kolmi. Onhan sinä Tyynen kanssa, ei kyllä Juhon kautta mitään. Sori, tää Tyynen. Ei tule. Joo, sieltä ei tule ketään. Tuo ihana auto sellainen. Joo, no emme tohon kannata mennä, kun se on niin, kerran noin. Joo. Käydään tuolla. Mä pyysin, että oltais päästä tonne, mutta ei vastattu mitään. Joo. Ei heitä kiinnosta tämmöset tilaamat. Raiteita onkin sitten näköjään. Toi heti tuon kuvariin. Toi ei hyvä. Miksi tätä puita kastaa? Pysyy tuoreena. Viimeinenkin.
on ennen tasoristeusta, jos mä sieltä tulisin. Joo, no ei sinne ole asiaa mitään. Joo, niin sitten on vähän liikaa hommaa kuin sitten. Voitaan saada pysähtyä. Pureeko? Pehmeästi laskeutuu tuohon, jos Näin täytyy vähän vielä. Harja käteen vaan ja kaikille harja käteen. Pysähtyisikö hän pehmeästi, jos tuohon kasaan ajaisi? Ihan varmasti.